No me pitkään tehtiin yhteistyötä semmoisen firman kanssa, joka toi noita venäläisiä arjetteja Suomeen. Arjet 3000 ja ne tuli meille sitten hallille. Me purettiin ne osiin, vaihdettiin länsimainen tekniikka niihin sisään ja sitten toimitettiin asiakkaille. Mitkä se teidän omat innovaatiot on? No meillä on monia asioita, mitä ollaan koettu. Patjastoratkaisuita ollaan pyritty muuttamaan. Päästään pois kahdesta moottorista, mikä Arjetissakin oli jo toteutettu, että siellä on vain yksi rotaksin moottori, mikä tuottaa sitten samalla sen nosteen ja työnnön. Ja siihen ollaan sitten kehitetty erilaisia ratkaisuja, miten ollaan sitten päästy teknisellä puolella. Me tehdään injektoimalla lasikuituosat, eli saadaan erittäin kevyttä ja kestävää materiaalia. Ja sitten ollaan pidetty se näihin aluksiin liittyvä laatu niin mahdollisimman korkeana, eli se länsimaalaisuus ollaan tuotu siihen olemassa olevaan tavallaan ilmatyynyalusten kirjoon sitten sisälle, että ollaan pyritty poistamaan tietynlaisia oikoteita, mitä on ollut ilmatyynyaluksissa, ja siitä sitten ollaan tuotu tämä meidän oma malli, mitä ollaan sitten pyritään tekemään niin kuin edelleen työkäyttöön. Että se ei ole semmoinen bling-bing-laite, mutta kuitenkin, että se on erittäin laadukas joka kohdalta ja viimeistelty